Kummelihan on tämmönen, joku sanoo, että kivikasa, mutta eihän se ole kasa, vaan se on latoumus. Se on täytynyt tehdä oikein. Silloin kun se on hyvin tehty, niin sehän ei edes romahdakaan. Ja sen tarkoitushan on tämmönen paikantamis- ja tunnistamismerkki, että tämä ylämerkkihomma oli aikoinaan kartan laidassa jopa kuvaa jokaisen kummelin ylämerkistä. Ja siitä näki, millä kohdalla karttaa tämmöinen kummeli on ja pystyy paikantamaan itsensä siellä maastossa, että nyt ollaan menossa tällä kohdalla. Ja kummeli ei ole niin kuin linjamerkki. Ei pidä sekoittaa, että jos jossain näkyy kummeli, niin että jos suoraan sitä kohti olisi väylä, ei välttämättä. Että kummeli osoittaa sen, että siellä päin on väylä. Ja kummelin ylämerkin väri vielä tänä päivänä osoittaa kummalla puolella kummeli ja se väylä menee, mutta se ei ole mikään luotisuora linjamerkki. Ensimmäiset kummelit varmaan Puulalle niin on tullut silloin 1800-luvun loppupuolella. Että se on silloin, kun se väylä on tutkittu 1888-89, niin sen jälkeen ne on rakentanut nämä pääpiirteissään näitä kummelia. Onhan sinne tullut lisää väyliä Suosalamesta, Hirvensalameen ja semmoisia, jotka on uudempia väyliä ja niihin on varmaan ne kummelitkin tehty sitten jälkeenpäin. Tällä hetkellä Puulalla on 65 kappaletta kummeleita. Ja sitten siinä on 34 näitä linjatauluja, jotka on sitten niitä, jotka näyttää sen väylän keskilinjaa. No Puulaveen osalta niin kyllä sitä varmaan sille, kun niitä pikkuhiljaa aina kun millä alueella liikuttiin ja mitä kummeleita muutenkin maalattiin ja missä oli lahonnut se merkki, niin sitten korjattiin se tai uusittiin kokonaan. Niin mitä mä nyt sanoisin, varmaan 4-5 kautta siinä silleen meni, että ei me kerralla urakoitu kaikkia, että pikkuhiljaa tehtiin ja aikana kertaa, että siellä alkaa jo vanhemmasta päästä, pitäisi tietysti ruveta jo uusimaan niitäkin. Mutta mielestäni se kuuluu ihan tähän normaaliin väylänhoitoon ja meidän merkkien kunnossapitoon, että kun nyt saatiin ne alkuperäiset kuviot, niin pyrittiin niitä niin kuin mukailemaan, että tulee samannäköisiä niistä. Ja huomattiin itsekin, että nämä on itse asiassa paljon kivemmän näköisiä, kun niissä on se ylämerkki kuin pelkkä kivikasa. Että kyllä minun mielestä kummelit on ihan toimivia merkkejä vielä tänä päivänäkin, vaikka on kaikennäköistä navigaattoria ja plotteria, mutta sähköiset vehkeet on aina sähköisiä vehkeitä ja asiaa kannattaa varmistaa monella tavalla, kun liikkuu tuolla vesillä ja paperikartta on vielä ihan ehdoton vesillä liikkuessa.